hyvää kokemaasi vuorokauden aikaa. Minä olen ehdottomasti aina oikea Margot Robbie, joka puhuu Suomea korostuksella. Ehdottoman aito, ehdottoman oikea. Heu, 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 heu. Minäkin olen Margot Robbie, mutta minä olen vähän isomman kokoinen ruudussa, joten minä olen tärkeämpi Margot Robbie kuin tuossa taustalla. Ja minä väkeä tulen tähän on se, että tätä jaksaa tuottaa se ikävä kyllä tapahtuu pieni, pieni moka, että äh, tässä käytetään rinnakkain sanoja direktiivi ja asetus, vaikka ne on kaksi eri asiaa, joten aina kun minä sanon direktiivi, ajatelkaa asetus. Ei direktiivi, asetus. Okei, okay. takaisin tuohon pienempään margarobiin. Tällä kertaa menemmekin asiassa syvään päätyyn, ja miten käymme läpi Euroopan unionin tekoälydirektiiviä, joka julkaisuhetkellä ei ole vielä voimassa, mutta jonka lopullinen teksti on julkaistu. Tekoälydirektiivi direktiivi on kokonaisuudessaan onneksemme huolellisesti laadittu ja vuosien perusteellisen valmistelun tulos. Se, että valmistelu on saatettu päätöksen juuri nyt saa direktiivin näyttämään reaktiona nyt räjähdysmäisen generatiivisen tekoälyn yleistymiseen, mutta direktiivin valmistelu on aloitettu jo vuonna 2018, joten näin ei ole. Ensimmäinen mielenkiintoinen kysymys direktiivissä on se, miten tekoäly määritellään. Viime aikoina puhekielessä tekoälytermi on tarkoittanut pitkälti juurikin näitä uusia generatiivisia järjestelmiä, millaisia tässäkin ohjelmassa olemme käsitelleet. Mutta tekoäliterminä on ollut huonosti määritelty ja esimerkiksi hakukoneen tulokset, reittioppaiden ehdotukset ja myös videopelien tietokoneohjatut hahmot. Direktiivi määritteleekin tekoälyn seuraavasti. Tekoälyjärjestelmällä tarkoitetaan ohjelmistoa, joka on kiitetty käyttäen yhtä tai useampaa tekniikkaa ja lähestymistapaa, joka voi tuottaa tiettyjen ihmisen määrittelemien tavoitteiden saavuttamiseksi tuloksia, kuten sisältöjä, ennusteita, suosituksia tai päätöksiä, jotka vaikuttavat ympäristöihin, joiden kanssa järjestelmät ovat vuorovaikutuksessa. Asetustekstissä asetetaan tekoälyjärjestelmät neljään eri riskiryhmään, joihin riskiluokan mukaan kohdistetaan enemmän tai vähemmän velvoitteita. Alimmassa luokassa erityistä säätelyä ei ole. Tähän luokkaan kuuluu järjestelmät, joiden ei katsota aiheuttavan uhkaa terveydelle, turvallisuudelle tai joka ei suoraan vaikuta ihmisten henkilökohtaiseen päätöksentekoon. Tämä määritellään niin, että järjestelmä suorittaa selkeästi rajattuja toimenpiteitä, jatko kehittää ihmisen aloittamaa työtä, analysoi kansalaisten käyttäytymistä, mutta ei vaikuta siihen ja tai valmistelee työtä, jonka suorittaa lopulta ihminen. Toinen taso kattaa järjestelmät, jotka nousevat näiden kriteerien yli, mutta ei vielä nouse ehkä kiintoisimpaan tasoon kolme, jossa käsittelemme suuren riskin tekoälyjärjestelmiä, joihin kohdistuu eniten säätelyä. Nämä ovat järjestelmiä, jotka käsittelevät henkilötietoja, voivat vaikuttaa ihmisten päätöksentekoon tai suorittavat niinkäänlaista profilointia. Tähän muokkaan siis kuuluvat generatiivisten tekoälyjen lisäksi muun muassa sosiaalisten medioiden algoritmit. Näiden järjestelmien tarjoajien tuleekin tulevaisuudessa ilmoittaa järjestelmänsä rekisteriin, jossa muun muassa ilmoitetaan järjestelmän autonomisen operoinnin taso, vahinkoa tuottaneet menneet tapahtumat ja keinot, joilla järjestelmän vahingollisia seurauksia voidaan korjata. Tämä tuleekin vaikuttamaan palveluiden toimintaan samantyyppisesti kuin nyt esimerkiksi GDPR henkilötietoja käsitteleviin tahoihin. Yimmällä tasolla on kokonaan kielletyt järjestelmät. Näihin kuuluvat muiden muassa järjestelmät, jotka profiloivat ihmisiä jo nyt ja nyt tasa-arvo- ja henkilösuojalaissa mainittuilla kiellettyillä tavoilla, biometristä dataa hyväksikäyttävät kategorisointijärjestelmät, reaaliaikaista analyysiä tai seuran suorittavat poliisijärjestelmät ja rikollista käyttäytymistä innostavat järjestelmät sekä kasvojen massatunnistukseen liittyvät järjestelmät. Huomattavaa kuitenkin on että direktiivi ei tule koskemaan pelkästään sotilaallisiin tarkoituksiin kehitettyjä järjestelmiä, eikä myöskään suljettuja tutkimusjärjestelmiä. Tämä on ollut kuitenkin vain erittäin pinnallinen raapaisu aiheeseen, joten mikäli ajo käyttää työssäsi tekoälyjärjestelmiä, kannattaa direktiivin tutustua itse. Teksti on saatavilla myös suomenkielisenä EU-verkkosivuilta. Huonottavaa on myös, että tämän ohjelman tuottajat eivät ole juristeja, joten me ja analyysiamme ei pidä ottaa lakiteknisesti pätevän. Mutta mitä tämä tarkoittaa tekoälyn käyttäjille? Pausiassa ei mitään poitsi, jos käyttää näitä järjestelmiä toisten olemassa olevien ihmisten jäljentämiseen niin sanotuilla deepfakeilla. Ja tässä tapauksessa niiden tekijän tulee selkeästi ilmoittaa kuvan äänen olevan manipuloitua, isätä kuvaan vesileima. Paitsi jos meitä teknologioita käytetään, rikostutkin. enemmän...